sitä kuljettajat ovat kritisoineet aika paljon, mutta tilanne on tällainen. Ja siellä spinnaa. Ludwig spinnaa. Keke pärjää, pääsee hyvin jatkamaan siitä. Pääseekö Klaus jatkamaan toivottavasti. Auto käy hyvä, sieltä lähdetään liikkeelle. Siinä menee Lehto ohi ja hänen perässään on Alessandro Tannini. Ludwigilla on autossa ongelmia, sieltä lentää jostain jotain radalle. Klaus Ludwigilla on ongelmia. Tässä nähdään juuri tuo vaikea 180 asteen mutka. Keke Rosberg joutuu paniikkijarrutukseen ja osuu Ludwigin autoon. Ai ai. Se on Team Rosbergin tallin keskinäinen välien selvittely. Toki se on puhdas vahinko ilman muuta. Tässä kuvaa Rosbergin autosta. Hän joutuu paniikkijarruttamaan ja osuu Ludwigin autoon. Todella ikävä tapahtuma. Ennen tuota onnettomuutta.